Morjesta ja tervetuloa uuden tahkoilun pariin Dextan kanssa ja se olisi Mafia 3. Ja aloitusruutu on hämmentävänkin hiljainen, koska musiikit on tarvinnut laittaa pois copyright-syistä. Mutta ihan pikku nopea alkuselitys sille, että minkä takia juuri nyt Mafia 3, niin siinähän se oikeastaan näkyy. Sen takia, koska on tulossa jo Mafia The Old Country, niin ajattelin, että nyt tulee jo vähän kiiru. Nyt kun minä aloin tätä pelaamaan on syyskuun alkuvuonna 2024, ja tämä uusi peli on luvattu vuodelle 2025, eli ensi vuodelle, niin tulee jo vähän kiiru. Ja mä olen tätä pelailua lykännyt siitä lähtien, kun tämä peli on julkaistu, eli vuodesta 2016 lähtien, joten melkein kohta 10 vuotta lykännyt tämän pelailun alkua, joten sen pidemmittä puheitta me aloitetaan uusi peli. 68 vuoteen sijoittuu. Tämä on nyt tämä varoitus tai tämmöinen huomautusteksti. Sinne meni copyright hommelit heti. A modern city with traditional southern values. I underestimated how far he was going to go. What he was willing to do. Visit the historic French Ward and enjoy local cuisine at one of our five-star restaurants. Killing them wasn't enough. Lincoln Clay was using them to send a message. Or spend the afternoon in the bayou and take in its natural splendor. Sal Marcano had no idea what he was going to unleash. New Bordeaux. Safe. Family-oriented fun. Make it your next vacation destination. This city survived the War of 1812, the Civil War, and God knows how many hurricanes. But when Lincoln Clay went after the mob, he inflicted more damage than all the wars and hurricanes combined. Lincoln Clay kuulostaa kovalta jätkältä. Meidän pelattava hahmomme. Jos olen käsittänyt oikein. Abandoned him in 1947, a couple of years after he was born. His mother, I heard she was Dominican. I always figured his father was white, maybe even Italian. Not that it mattered. Back then, if you looked black, you black. Same as today, I suppose. He stayed at the orphanage until 1958. Well, when did you meet Lincoln Clay? 1966. I was running black ops out of Laos on behalf of the CIA. He was loaned out to me via joint CIA-DOD task force. He was a quiet boy. Good boy. Two Purple Hearts, a Bronze Star, and the Distinguished Service Cross. He served his country with honor and distinction. After the city closed the orphanage, he fell in with Sammy Robinson. Sammy ran the black mob over in Delray Hollow. I can't say I approved, but often colored boys didn't have a lot of options back then. Boys like Lincoln, ones who've been abandoned, they're always looking for a home, always looking for a place to belong. He thought he'd find it in the army. Thing is, once that's lost, you can never get it back again. When he returned from the war, Lincoln ended back up over at Sammy's. Now Sammy owed the Italian mob a whole lot of money. He needed Lincoln's help. It's a damn shame what happened. It breaks my heart. Ne puhuu menneessä aikamuodosta meidän tyypistä. Hirveä spoileri sitten vissiin, me ollaan jo kuoltu. What? Tai niin mä ainakin oleta. Älkää kertoko yhtään mitään
chatissa, kun mulla striimi päällä. Kaikki spoilerit. Still say this is the craziest goddamn thing I ever heard. Using real money to rob the feds. Well, hell, man, not like this is our cash. This all came from Skeletta. Besides, peanuts compared to what we're gonna haul out of there. Is everything we need to burn? Yeah, that's it. I grabbed the keys to the truck, then we can get the fuck out of here. Ah, Skeletta mainittu. Vito Skeletta, eiks niin? Ja 3 lisäriä tässä nyt ilmeisesti sitten tosiaan on. Okei. Okay. Pick up the keys. Why take chance? Lincoln, pick up the keys. Joo, okei. Okay. Eikä hoitaa. Mä huomannut kattoon, kun mulla on hiiren senssi vähän liian korkea, mutta voitaan pärjätä. I'm not sure about leaving him like this. He came through with the truck. We asked him to agree to make it look good. Hirveä määrä puhetta taas. Otas siit. Hetkonen. En mä halunnut tätä äijää varmaan tästä ottaa. Se vaan tuli. Heittää se pois. Kuola. Get in the armored truck. Mitä tuolla sivussa luki? Mä muuten pistin itteni tänne sivuun, koska muuten me oltais tuon minimapi edessä. Nyt mä valitettavasti olen. Mä voin näyttää teille, minä mä läkkiä tästä pois. Tuolla on jotain statseja. Mutta mä koen, että minimappi on tärkeämpi kuin nuo statsit. Saa olla eri mieltä, mutta olette väärässä. Mitä? All right then, that's that. God damn. No, en mä... Damn. Mä arvoin, että se noin tekee siitä, jos mä painan kuuta. Mitä hittoa? Lukiks siinä jotenkin, että sä tapat tän tyypin, jos nyt painat sitä? Mistä mä saan aseet piiloon? Hosta, eli holster. No, kaverit jää nyt sitten tänne. Vähän alkoi ryminällä. Eiks tos osaa juosta? Onko joku osaa juosta, saakeli? Eiks tos osaa kävellä? Sprinttaa vaan nopeampaa. Herranen aika sentä. Get a move on. Let's go. No, mennään auto. Hirveä määrä taas tekstiä, enkä kreinu lukea puoliakaan. Okei, okay, osaan suunnilleen ajaa autoa, niin lähetän vetään täältä. Tuo paikka olisi ollut hyvä polttaa kyllä kokonaan. Take it easy heading to town. We don't need the cops crawling up our asses. Okei, ajetaan iisisti. The old man wanted us to keep one of the guards alive, help throw the feds off the trail. Like you said, I take a chance. Besides, if I learn anything from being over in Nam, someone's willing to flip sides once, they're probably willing to do it a second time. Fuck you in the process. So answer me this. What's the craziest thing you saw over there? You don't want to know. Hell, man, I'm a taxpayer. I got the right to know how my money's being spent. Oh, Georgie Marcano pays taxes. Damn right I do. That's how they got Al Capone, and I ain't going to prison for no fucking tax bill. Huh. So, come on, you going to answer the question or what? We on the coast of Quang Nai, evacuating the civvies before Charlie overran everything. Anyway, we getting him onto a medical ship, and this woman walks up. She got a baby in one hand and the leash to a pig in the other. She starts up the ramp, and the MP stops her, tells her, you can only bring one thing on board. So she tosses the baby into the water. MP goes ape, tells someone dive in after the kid, starts screaming at the woman, wants to know what the fuck she's thinking. You know what she says to him? She says, I can always have another baby. Jesus fucking Christ. Hey man, you asked. Yeah, but I thought you were gonna tell me a story about some goop getting his dick blown off or something. I mean, god damn. It's not a fault. But not like you think. The conditions over there, man. Oh. Jesus Christ. One day you're raising cattle, tending your rice. Next day everything bombed flat. You put people up against the wall, they will do anything to survive. That better have been one delicious fucking pig. Aika rankkoa. Heittänyt vaan vauvan veteen ja sanonut, että aina voi hankkia uuden vauvan. Pakon edessä näköjään ihminen tekee sairaata juttuja.
sen verran on kuullut eriäviä mielipiteitä tästä pelistä, että mun odotukset tätä kohtaan ei ole kovin korkeat, mutta mä en ole spoilaantunut onneksi niinku mitenkään tämän pelin tapahtumista, joten tää tulee olemaan mulle ihan uusi kokemus. Ja jos tässä on joku 100% suoritussysteemi, niin en välttämättä ainakaan tässä kohtaa tunne pakottavaa tarvetta voittaa sitä. Mutta katsotaan, jos innostuu, niin sitten saatan kyllä kokeilla 100% tätäkin peliä. Mutta asia kerrallaan, ja kun mä en edes tiedä, että miten... Että miten ne lisärikki tässä saa sitten pelattua. Katsotaan, kysymysmerkkejä on paljon. Mikä toi oli? Back it up to the loading dock. Some of these fellas might get a little rough with the language and... Well, ain't like I never been called nigger before. Nah, I know, but I'm just saying, if I go along with it, ain't nothing personal. Look, the only thing I care about is getting our hands on that money. Niin, aikakas taisi tosiaan olla pikkasen rasistinen. Käytettiin N-sanaa aika surutta. Alright. Enter the Federal. Joo. Here we go. Hei, mä halusin kyllä tietää, mistä sä voisit niinku kävellä. Mistä se sprinttaa? Hyrveen. Paukko. Affirmative action. You know how it is. Old country is spinning around a goddamn toilet. Okei. Nyt tää vaan yhtäkkiä rupes kävelemään rauhallisesti. Chatis kysytään, että mihin vuoteen tää perustuu. 1968 vissi. As for you, go on and grab those bags off the truck. You'll be carrying them to the burn room. How much y'all bring in? $238,546. Small bills, mostly. I'll have Miss Gale call up to your office when we're done. She'll confirm the delivery. Appreciate it. Boy, pull your head out and grab that money. Okay. Missä se on? Tonne kun mun piti mennä. Ei kun tuolla on toi. Pick up the money. What? Ei kun onks mä tuomassa sitä rahaa tänne? Mä olin jo sillä, että nyt viedään teidän rahat. Joo, sorry. Oli nyt vähän... Huono tehtävänä on, en ymmärtänyt täysin teitä. Mehän tänne tosiaan rahaa ollaan tuomassa. No niin, nyt tää ei ainakaan jaksa juosta. Joo, 1968 taisi olla vuosi, mikä mainittiin tossa. You packing anything? Still in training. Good. One less goddamn thing for me to worry about. You can pick it up on the way out. Ja jos matemaattisesti laskin, niin meidän päähahmo... Y'all's over in Georgia for a while. He just got out the service. And my cousin's been trying to get on here for over a year now. Was in the Navy for two tours, got medals falling out of his ass. Government tells him thanks, but no thanks. That's a crock of shit if I ever heard one. Ottakaa. Sad day when a God-fearing white man can't get a job. They old nigga who staggers in his hide on a spot. Niin, meidän päähahmo on vissi vähän päälle parikymppinen. Nopealla matikalla. Mitä sä haluut? Mitä mun pitää tehdä? Ihan paniikissa. You bastards better not be playing with each other back there. Fuck you! Christ, look at that. Didn't know y'all held that much gold. That Washington's been shuffling around on account of the war. It's here, then it gets sent to Dallas, then it comes back. It doesn't make a lick of goddamn sense. Here we are. Sitten ihan pikkasen kultaa. Ei muuta kuin taskuun muutamat harkot.
Okei, okay, mihin mä laitan tän? Lukitti meidät tänne, saakeli. Pöydälle, okei, okay, tohon noin. Kuka on paljon tommonen rahasäkki oikeesti painaa? Figured it'd be bigger. I guess the job done. Only time there's a problem is when the flue clogs up. Fuck, that's some heat right there. Used to use coal for it, but a year or so back we switched over to oil. Maintains a more consistent flame. Here's some guy come around the house trying to switch me over to oil. Told him I wasn't interested. I never was neither till I saw this. At least with oil, we don't get soot all over the goddamn place. Used to be we'd have a nigger come in with a hose, wash all the shit off the walls. Oh shit! Mä luulin, et se kuristaa sen. We need to move. Danny and Ellis should be coming up anytime now. Give me a second. Herra jumala, tää on raaka peli. Mä luulin, et se vaan kuristaa sen saakeli. Keep your ass down. You don't want them getting a drop on us. Äksällä. Fuck I'm doing. Osaatko sä neuvoa, kuka tää menee hitaasti? Hei. Miten sä menet hitaasti? Ui, saakeli. Ai, älä nyt saatana. Oi! Vartija. Mä en tiedä, pitääks mun niinku tiputtaa nää. Ha? You know that house we've been renting out? Called over there last night. Told them I wanted to sell it. Told them they needed to be out in 2 weeks. And the man, his name's John, starts laying into me, saying the lease gives them the right to a 30-day notice. That's how he's supposed to find a new place in 2 weeks. So I tell him none of that's my goddamn problem. It's my property, and I'll do with it what I please. And if it brings up that fucking lease again, I'll use it to wipe my ass and make him eat it. Not only that, I know he's friends with a couple of niggas. They go over there at night and play cards. Told John when they moved in that I wouldn't tolerate niggas on my property. Neighbors see that, they start questioning me, wanting to know the kind of people I associate with. Let the niggas play cards with other niggas, I say. Fucking assholes. Sorry. It just gets my blood boiling. Okay, oli pakko kuunnella mitä toi höpöttää, mutta pidetäs toi. No nyt perättiin kuristamalla. Mitä sä katot tänne? Tuo kaveri on kyllä piilossa tossa. Pyssy. Mitä? Anteeksi, tosta pääsee pois. Eellä se. Look down such hold mouse right. No, en oo kyllä nyt ampumassa tota. En todellakaan halu tänne mitään meteliä. Oi jo. Noin. Kun on hitmanina paikalla. Enter the vault. Lincoln, get over here, man. Joo, joo. Oh, I hope this domination stiletta goddess is legit. Man, come on. Well, I'll be damned. All right, go for it, Godzilla. Mitäs täältä löytyy sitten? Siinä olisi ollut jo kultaa sen verran, että olisi ollut aika rikkaita miehiä. Skaletta mainittu torille. Sanotaan chatissakin. This is beautiful. All right, I'm gonna take care of this room. You see what you can get from outside. Once these boys punch you with that drill, we're gonna start throwing this down. Oho, tilipäivä, tilipäivä. Siitä vaan, kaikki on niin. Damn it! You triggered the fucking alarm? Shit, I didn't know this cage was on a different system. Alright, we're gonna hold off the guards until Danny's done drilling. Hey, I'm gonna pull this off. Sure. Katsotaas, miten tässä nyt sitten käy. Onks siellä joku? Olihan siellä. Okei, tässä on jotenkin kiva rauhallinen. Jotenkin tykkään tästä tuntumasta tässä tähtäyksessä. Nice. Reload. Tuolla näkyy siis panokset. Aha.
kaverille ensin. Meillä on yksi lisää tässä. Missä tätä on lisää? Kuulostaa, että tuolta tulis. Pakko. Espää osuma. Aa, tosta sai haulikko. Aa, okei, okay, eli tää oli siis aivan turha, kun mulla on näppis hiiri, niin. Only way we walk out of here is if we get the weapon stored in that armory. Bust the door open. I'll watch our asses. My old man gonna shit a brick when he hears about this. Fuck! Fuck! Come on, open! Hetkonen, pitiks mun auttaa sua? Okei, okay, sori. Meikä se vaan taas haaveille. Press E when the indicator is in the green zone. Pitäis löytää joku green zone. Miten? Mä painan tässä. Toi ei ollut nyt ollenkaan se. Tää on hämmentävä systeemi. Nyt on pakko... Eiku, tuollahan se green zone on. Mä en nähnyt sitä vaan, kun tuossa oli toi sakeli teksti päällä. Mitä täältä löytyy? What the hell? Todellakin. Mikä tää? Hörrä jumala. Onks tossa jotain elämäpaketteja? Painkillers. Mulla on yksi painkilleri. Mä en tiedä mistä se käytetään. Mä saan nyt jäädä tänne. Mä menen tällä. Häh? Onks mulla... Jaha, meikä hoitaa sitten nää tyypit täältä. Noi. Mitä tapahtui? Sammy had men all over the place. One of them worked at a cleaners and stole the uniforms Georgie Marcano and Lincoln Clay wore on the day of the robbery. Another one was a janitor at the Federal Reserve and he provided a rough layout. The robbery of the Federal Reserve was timed perfectly, and none of it would have been possible without the involvement of Sammy Robinson, Lincoln Clay, and the rest of the Black Mob.